Terve YouTube! Tänään aihevideon parissa vanhukset. Tehän tiedätte, että on olemassa erilaisia vanhuksia. Esim. Kissamummoja ja pois nurmikolta penskat! Pappoja. Tänään perehdymme heihin. Numero 1. Kissamummot. Voi teitä minun kissoja. Oot siellä nyt ihan varmasti kunnossa. Kissamummot ovat sellaisia, jotka keräilevät kissoja ja heillä on pakkomielle kissoihin. He keräilevät kissatuotteita, kohtelevat kissoja niin kuin esineitä. Se on joistakin erittäin ahdistavaa. Ja kissamummot keräilevät kissatuotteita, siis ihan kaikkia kissoihin liittyvää. Heistä menee yleensä sekaisin niin kuin minäkin äsken. Seuraavaksi perehdymme ylihuolehtiviin mummoihin. Haluatko sä jotakin syömistä? En mietä ottaa mitään ruokaa. Ootko ihan varma, että talous syömistä? Sulla voi olla nälkä. Joo, on varma, en ota. Ota tää 50 ja tää lelu. Ylihuolehtivaiset mummot ovat sellaisia mummoja, jotka kysyvät teiltä, haluut sä jotain? Sitten sinä vastaat en. Sitten sä sanoo, ootko varma? Sitten sä sanot, joo. Sitten, no, joo. Sitten mummot yleensä hakevat teille jäätelöä, passaavat teitä ja kaikkea mahdollista. Sitten on olemassa mummoja, jotka ovat ärsyttäviä. Nykynuoriso on sitä niin sitä niin. Ennen kaikki oli paremmin. Nykyään nuoriso ei taju mistään vanhasta mitään. Me ollaan viisaita vanhuksia. He ei ymmärrä meistä mitään. Ja aivan itse tän laulun mä kehitin tähän, kun joku vaan keksi sävellystyksen. Vihaiset mummot ovat sellaisia, jotka huutavat, Ei, nykynuoriso on sitä niin. Ennen kaikki oli aina paremmin. ja valittavat teille kaikesta. Ja nauravat teille räkäisesti, jos te teette jotain ja sitten sanoo, Ois ton voinut paremminkin tehdä, et saa palkkaa. Sitten hakkaavat kaikkia ystävällisiä herrasmiehiä ja haukkuvat kaikkia nuorisoa. Ja heidän iskulauseensa on, Tää nykynuoriso on sitä niin. Ennen kaikki oli paremmin. hei nykynuoriso on sitä niin, ennen kaikki oli paremmin. No, kuitenkin nyt siirrymme pappoihin. Ensin, pois nurmikolta penskat, piip! Pappoihin. Pois minun nurmikolta penskaa! No en varmana kuule papporainen, kato mä tallon sun nurmikkoa, haa. Sanon sulle, pois sitä nurmikolta! Penskat pois nurmikolta, papat ovat semmoisia yksinäisiä pappoja, jotka suuttuvat ja ovat huolissaan nurmikostaan. He huolehtivat nurmikostaan aivan liikaa, mutta eivät panosta ruohonleikkuriin, eivätkä sähköaitaan, että pikkuskidit pysyisivät poissa. Heillä on myös yleensä talossaan jokin tarina. Seuraavaksi me siirrymme pappoihin, jotka sanovat mennäänkö retkelle.
mennään retkelle. Papat ovat sellaisia, jotka haluavat näyttää teille kaikkia sodan aikaista ja muuta. Ja he vievät teidät yleensä retkelle kalaan ja kaikkea muuta. Te olette heille hyvin tärkeitä. Teistä he eivät saata olla teille hyvin tärkeitä, mutta he oikeasti välittävät teistä. Kannattaa teidänkin välittää näistä vanhemmista osapuolista. Minulla on tunne, että siellä on meidän kissa. Se on tässä pari kertaa mennyt kataa meidän kameraan. No, mennään seuraavaan aiheeseen. Muut papat. Ja sitten on pappoja, jotka ovat käyneet sodassa, mutta eivät halua puhua siitä. Ja yleensä surevat kavereitaan, jotka ovat kuolleet sodassa. Meidän kissa taas riehuu tuolla puslassa. Niin, he eivät riehu. He siis eivät puhu siitä sodasta. Se on varmasti hyvin ymmärrettävä ja heitä on vieläkin jonkun verran täällä ympäri Suomea. Meidän pitäisi kunnioittaa heitä enemmän. Mä en oikeesti voi puhua siitä sulle nyt. No, tässä kaikki tällä kertaa. Nähdään ensi videossa. Se olin minä, Paroni. Muistakaa jakaa. Mä pakastan kissoja.